Tervetuloa keskelle Berliiniä eli Mitteen. Me oltiin viime yönä tällaisessa paikassa, eli me oltiin tällaisessa, miten se nyt voisi sitten kauniisti sanoa, tällaisessa mökkikylässä. Eli täällä on tällaisia lodgeja, eli urbaani kaupunkiympäristö. Täällä on tämmönen biitsimäinen olo. Tänään ei kyllä ehkä biitsikeli, mutta täällä näin. Ja tosiaan jokaisessa kämpässä on joko 2-4 nukkumapaikkaa ja sitten kaikki fasiliteetit eli vessat ja suihkut löytyy niinku erillisestä rakennuksesta, eli tässä on vähän tällaista camping-meininkiä myös. Tää on aika suosittu vissiin, koska mekin onnistuttiin saamaan vaan 1 yö täällä. Onnistuttiin. Itse en ihan hirveästi dikkaile tästä muualle asioiden hoitamisesta menemisestä, mutta ei tässä siis sinänsä mitään pahakas sanottavaa ollut. Eli tässä on naisten vessat tässä päässä, sitten on niin sanotut unisex-suihkut ja sitten tuolla toisessa päässä on miesten sängyt. Ja hintaa tälle lystille tuli semmonen 60, eli ei tää nyt ihan halpaa huvia ole. Siis siinä mielessä, että fasiliteetti on kuitenkin joku yli 9 neliöä. Eli ei kannata ihan niin kuin sillä tavalla ajatella, että halvalla pääsee, kun ei makseta kuin seinistä, mutta juu näin. Kohta voidaan mennä tuohon meidän niin sanottuun pikkumökkiin. Ja siellä on aika tiivis tunnelma, mutta kyllä se nyt yön vanhaksi sit niinku pääsee, että suosittelen kyllä lämpimästi sillä tutustumaan tällaiseen paikalliseen virkistämöön. Täältä pitää 11 olla pellolla, eli sen takia täällä ei ihan hirveästi ole vielä niinku tapahtuu aika paljon tällä hetkellä. Me ollaan vielä, Kalle on vielä suihkussa ja sitten sit me tästä ruvetaan lähteä päivän leikkeihin. Mutta tosiaan se pitää muistaa, että oma pyyhe on hyvä olla mukana ja jos ei sitä ole, niin respasta 2 euron käteishintaan. Eli tällainen, mitä tää nyt sanois, putka kautta huone. Ja voitte arvata, kumpi meistä nukkuu kummalla puolella. Ehkä tästä vähän jo vinkkiä saa, kumpi meistä on vähän ehkä järjestäytyneempi. No, se jääkö sitten kuva-arvoituksen varaan ja kaikille oikein tietäneille on jaossa huimia palkintoja.